Hei Sirkka Sihteeri, tulisitko kuule heti käymään mun huoneessa? Mä oon just tulossa tässä ruokatauolta ja toisitko samalla sen hyväksytty leivon sinne sittenkin takaisin, kun sain juuri sellaisen tiedon, että kun Suomi täyttää 100 vuotta, niin sen kunniaksi meidän pitää arvoa yksi Kelaan anomuksen lähettänyt, joka saakin hyväksytyn päätöksen. Ja minä olen hommannut tähän joku tämmöisen härvelimen, millä me tuo yksi onnellinen arvotaan. Seuraava arvotaan 100 vuoden päästä, koska silloin on taas juhlavuosia, kun tarvin myös samalla tiedätkö, vähän henkistä tukea, kun Kelan lääkärit on lyhennyt siitä, että kansalta evätään lääkäreiden ansiosta. Ja nyt joudun yhden anomuksen hyväksymään, niin myös henkinen tuki olisi tarpeen. No niin, hyvä. Tule heti minun huoneeseeni. Kiva, kiva, Sirkka Sihteeri.